Moi! Ja tervetuloa tutustumaan uuteen täyssähköiseen Volkswagen ID.7. Kokonaan uudistetussa 15 tuuman infotainment-järjestelmässä on panostettu käytettävyyteen ja jouhevuuteen asiakkaiden toiveita kuunnellen. ID.7 on todellinen ajajan auto, jonka olemus kiteytyy sen avariin ja käytännöllisiin tiloihin, innovatiiviseen teknologiaan sekä tyylikkääseen muotoiluun mukavuuksista karsimatta. Matkustusmukavuuteen ja erityisesti kuljettajan ajomukavuuteen on kiinnitetty paljon huomiota. Ergonomisilla istuimilla miellyttävä ajoasento löytyy helposti ja pidempikin matka taittuu kevyemmin. Jokaisessa ID.7 on myös vakiovarusteena lisättyä todellisuutta hyödyntävä AR-HUD-tuulilasinäyttö, jonka ansiosta katse pysyy tiessä. Tavaratilaa on 532 litraa ja Fastback-tyyppisesti avautuvan takaluukun ansiosta suuremmatkin tavarat pystyy lastaamaan vaivattomasti kyytiin. Aerodynaaminen muotoilu, täysin uusi erittäin energiatehokas sähkömoottori sekä ID-malliperheen pienin ilmanvastuskerroin mahdollistavat ID.7 jopa yli 600 kilometrin toimintamatkan. Suomen olosuhteita ajatellen ID.7 vakiovarusteena oleva lämpöpumppu sekä akun pikalataus-esilämmitystoiminnot mahdollistavat taloudellisemman ja vaivattomamman sähköautoilun myös talviolosuhteissa. Vakiovarustuksen lisäksi ID.7 on saatavilla hintaluokassaan ennennäkemättömiä lisävarusteita, kuten sähkökromaattisesti himmennettävissä oleva panoraamakatto sekä automaatti-ilmastoidut etuistuimet 12 alueen hierontatoiminnolla. Tule juttelemaan mallista lisää lähimmän Volkswagen jälleenmyyjäsi luokse.